Tervetuloa. Niipalan tilalle Hollolaan. Perjantaisena iltapäivänä. Ilta alkaa pimentyä ja tuli räiskyy pesässä. Ainakin tällä hetkellä. Anna itsesi laskeutua. Katselemaan, kuuntelemaan tarinointiani. Tänään aiheena on muun muassa kiitollisuus, lempeys, irti päästäminen ja hellittäminen. Tässä hetkessä voit kutsua luoksesi asioita, joista olet kiitollinen juuri nyt. Asioita, jotka ovat riittävän hyvin juuri tässä hetkessä. Ehkä kiitollisuutta siitä, että voit juuri nyt istua, huokaista, hellittää, päästää irti paineista tai suorittamisen tai saavuttamisen aikeista. Jos juuri nyt olet päättänyt istua tässä, levätä tässä, kuunnella, katsella tätä tarinointiani, anna sen olla niin. Salli itsesi levätä. Päästää irti kaikesta muusta hetkeksi. Tässä hetkessä olet täysin riittävä juuri näin. Nyt ei tarvitse suorittaa tai saavuttaa yhtään mitään. Voi vaan olla. Kiitollisena yksinkertaisista asioista. Kuten riittävä lämpö ympärillä, kiitollisuutta maasta, johon jalat ehkä koskettavat, istuimesta, jota vastaan voit tuntea oman painosi, ja siitä yksinkertaisesta hengityksestä, joka sekin pitää huolta ihan itsestään juuri nyt. Kiitollisuutta pienistä asioista. Tässä hetkessä. Riittää juuri näin. Tässä hetkessä riitän juuri näin. Päästää irti. Voit myös ehkä iloita siitä, että juuri nyt tarjoat itsellesi tällaisen hetken. Voit sanoa itsellesi tervetuloa. Ja lämpimästi tervetuloa olemaan hetki. Itsesi
parhaan ystäväsi kanssa. Kiitos kutsusta. Pysähdyn mielelläni hetkeksi. Jos katsot kuvaa, voit nähdä, että tämän rauhaisan nuotiopaikan levollisuuden ympärillä elämä tapahtuu. Perjantaina 4:n jälkeen. Autoja liikkuu tiellä. Ihmisiä tulee ja menee. Läheisessä risteyksessä liikennevalot vaihtuvat. Näkyy punaisia ja vihreitä valoja. Ilta pimenee. On liikenteen ääniä. Lasten ääniä. Hetki sitten kuului myös moottorisahan ääniä, koiran haukkua. Huomaa arjessasi mahdollisuudet, kun voisit kutsua itsesi. Tällä tavalla hiukan viipyilemään ja olemaan. Vaikka elämä tapahtuu ympärillä. Vilkkuvat valot, äänet, kolinat. Mikään niistä ei ole häiriöksi tällä leirinuotiolla. Tällä leirinuotiolla voi aidosti nauttia siitä, että on asettautunut hetkeksi tuon kaiken elämän viereen tai kulkea sen rinnalla tällä tavalla omassa rauhassa istuen paikalla, antaen kaiken tapahtua. Ja minkään häiritsemättä. Äänet ympäristössä eivät ole häiriöksi. Ne on vain merkkejä elävästä elämästä ympärillä. Hiljentääkseen ja hiljentyäkseen ei aina tarvitse lähteä minnekään, kauas tai korpeen. Hiljaisuuden paikan voi löytää kaiken hälyn ja elämän ympäröimänäkin. Kun vain löydät hetken, jolloin kutsut itsesi tällaisen kokemuksen äärelle. Löydät kyllä paikan. Usein ehkä lähempääkin kuin luulet.
aiemmissa jaksoissa oli puhetta omasta hyvinvointisuunnitelmasta. Oli puhetta jossakin jaksossa myös luonnosta, metsästä. Ja oli puhetta siitä, miten voisi koittaa elää niin, että loisi itselleen saarekkeita, joissa voisi stressistään hetkeksi vapautua. Tämä on viimeinen näiden tarinointieni sarjassa. Viides ja viimeinen. Toivon, että jossain vaiheessa huomaat kuunnella koko sarjan. Ja löytää ehkä niistä itsellesi elementtejä siihen, miten voit rakentaa kokonaisuutta tai eheyttää sitä kokonaisuutta, jolla luot itsellesi olosuhdetta, jossa aktiivisesti muistutat itseäsi aikomuksestasi olla itsellesi enemmän hyväksi kuin haitaksi arjen valinnoilla. Aikomuksestasi kiinnittyä omaan hyvinvointisuunnitelmaasi. Aikomuksestasi olla itsellesi oma paras ystäväsi. Jos muistat, että olet itse se, joka olet läsnä omassa elämässäsi ensimmäisestä hengenvedosta aina siihen viimeiseen. Monet meistä elämme niin, että vain me itse olemme niissä kaikissa kummissakin ääripäissä läsnä. Olisiko hyvä opetella olemaan paras ystävä sille, kenen kanssa kulkee koko sen matkan, jota elämäksi kutsutaan? Sanotaan, että elämässä tärkeintä ei ole päämäärien saavuttaminen, vaan se matka, jonka kuljemme. Se matka, jonka kuljemme. Itsemme kanssa. Toivottavasti kehittäen laatua. Elää sopuisasti, lempeästi ja myötätuntoisesti tämän parhaan ystävän kanssa. Tässä on kyseessä harjoite, ei niinkään valmiiksi tuleminen.
tai helppous. Vaan elinikäinen harjoittaminen. Kuinka kesytämme omaa kehoa, mieltä ja sydäntä. Olemaan aidosti läsnä itsemme kanssa. Iloissa ja suruissa. Ja myös harmaissa päivissä. Tässä marraskuussa. Joka sinänsä voi pitää todella kauniita hetkiä sisällään. Kuten ehkä itse huomaat näistä kuvista, tästä videosta. Marraskuun kauneus voi olla hiukan pimeässä, piilossa, jonka voi löytää silloin, kun avoimin uteliain mielin lähtee katsomaan, mitä tapahtuu, kun hämärä alkaa. Ja miten voi tuntea kiitollisuutta, kun hämärän retkeltä, ehkä pienen pakkasen viileydestä, pääsee takaisin sisään lämpöön. Jonka koti muodostaa. Lämpöä ja lempeä. Ymmärrystä. Huumoria. Iloa. Sitä toivon sinulle. Että löydät sellaisia asioita. Omalla löytöretkelläsi, omassa elämässäsi. Iltapäivä alkaa pimetä. Joku tähtikin jo näkyy. Ja tiirismaan radiomaston valo vilkkuu aina yhtä mystisen oloisesti maisemassa. Se on näiden seutujen tunnusmerkki, jolla minä elän.
Toivon sinulle kaikkea hyvää nyt ja tulevaisuudessa. Lämpimin terveisin, Liisa Lähteenmäki.